Mun täytyy sormilla kellata tää takaisin, kun ei tää toimi muuten. Joo, emme tätä raske käyttäisi, jos tämmöisiä lampuja, mikä tässä on, niin ei saa mistään. Joo, joo. Vain? No eihän sitten joskushan noin, kun tehdään se niin oikein tuolla studiossa, on oikein katsomassa pyöjään, että se ei saa pitää arkistosta ottaa tuosta suoraan tästä. Tämä nyt on tämmöinen näissä, kun olisi pimeä sali niin, ja jos, isompi tämä, kuva. Katot. Niin sekin on siinä, että me voi mitään nyt se. Tämä on tämmöinen näin introduction. Me voidaan antaa tämä TV2-sellinen editoi ja parentale sitä kuvanlaatua. Ja... Nokian elokuvakoulun lahjakkaan. No, milloin sä oot viimeksi katsonut näitä? No ei, tätä katsotu avioliiton aikana kertaakaan. No, siis 30 vuotta varmaan. Ei Selja halunnut koskaan katsoa. Ei sitäkin, ei se tykännyt, jos se on mun naisia. No niin kuin siellä onkin. Se on niin mustasukkainen, mun hän on sitten olla ensimmäinen. Mikäs tämän filmin nimi tulee olemaan tuolla? Tää on Introduction. Introduction, jaa. Skitsofrenia. Niissä on nimet tuossa kasetissa. Mä laitan ne, mitkä siinä on tuossa. Siinä on tuolla... Dynalla laitettu. Tää olis kyllä sun hommaa se. Ei satana. Tossa pyörittää. Hyvin se menee hanhalla opettajalla. Niin, mutta tässä on niin... Tässä on niin monta... Joo, mä olisin hekeä kokeillaan, kun mä olin naurattaa, kun mä olin katsonut sen kerran. Mikä se Saviokin? Eikö se ole HPK:ssa? Joo. Joo, joo. Mitä sä siitä tiedät? Mä tiedän, että se on ollut Artun kanssa samassa joukkueessa, missä nuorena. Se oli mun oppilaani. Niin. Artun on paljon jääkeikko Aivojärjestä ja siellä... Vittu kun tässä puuttuu paikka. Harmi, että sitten filmin... No ei sitä filmin alusta mennyt oikeastaan mitään. Toi, nyt on... En mä sitä rupee liikaa. Ei mulla... Ja panssarit on kyllä hienot siinä ja se on... Ja se on no ne... kyllä se on tähän ajahenkeen sopiva näissä kuva. Niin, se on hyvä. Se oli mun mielestä siinä hetkessä. Se oli pasifistinen, siis sodan vastainen niin film. En tiedä siinä vastaisuudesta. Minusta minä niin kuin... Oli hyvä tässä avulla. Hyvin oli tehty. Se oli naivistista taidetta. Se roskatynnyri, missä oli naurava naama. Se vaan nauraa ja hymyili. Keep on smiling, kun sitä hakattiin. Mä poltan kyllä vielä toi. Tämmöinen pohjautuu. Missä se on? Introduction. Summer 83. Tämä on vähän pitempi. Saataisiko me jotenkin tuonne jotain pimennystä vielä? No jos tuonne laittaisi... On illalla ollut parempi laittaa. Tuohon roikkumaan tuonne toiselle puolelle. Jonko? Tuolta lakanan revit. Sitten me saadaan sitä pimeämmäksi.
ei se tarvitse kannattella pois se peittuukin. Annetaan tää pois. Laita sen toiselle puolelle, kun tää tulee siihen. Joo, no tää jotenkin saa kiinni, mä saattaa roikkua. Saatan sen roikkuu, näin! No näin. No hyvä. Ei. Ei tää teikku toimi. Onhan se, että se jotain maksaa taas valoille. Mikähän? Mä en tiedä näistä sun peitoista. Mä katson täällä. Täällä on päiväpeitto. Se oli jo... Se on ollut hyvä. Se on hyvä. Pannaan täältä kylkäsempi. Tää on päiväpeitto. Se on jokin. No se on kyllä, jos se peittää sitä. No. Jos me illalla olisi kuvattu, niin... Menisikö se tänne? Eikö se? Kulunut. Juu. Voi minkä kaupana sitä ei tuolettaa, kun on pitäisi olla tuolla lähtöstä. Mä en tiedä, että on rajauksessa. Ei. Joo. Ei se pysy myös. Antaa, pannaan pienen suun tuosta. No. Ei just kyllä, että aina maksimalla olla saa parhaan kuvan tuonne YouTubeen, se mitä kaikkea. Se tiedät. Otas vielä. Otas salassa, niin. En mä jaksa. Vakana. No kyllä se, kun se veittää edes sen kepin varjon. Ja ei pysy. Lakalle. Oho. Kyllä tää on... Mulla menee koko päivä tässä toinen. Sitä ei kuusuuden vaan ota sinne YouTubeenkin. Ei. Mulla on ne koko päivä. Se varsa oli ollut, ne on hyvät sen alat. Täällä joku saatana. Uudenkin joku. No ei se mua häiritä. Joo, ei mua häiritä, että mä oon tiennyt. Katsotaan, jos se vähän löydetään. Voi olla, että alku jää nyt, jos se meni vittu katkaisu, niin jäi.
laskea sitä, laitetaan reilusti vaan päälle, niin lasketaan, mä kohdistan uudestaan sen. Sillä lailla vaan, että se pysyy siinä. Reilusti vaan. Niin, käy se saadaan sitten vielä. No niin. No niin, kysykö. Nyt täytyy kääntää sitä jalusta, sitä oikealta puolelta sitä jalustaa, kun se on nyt pinossa. Siellä on lattia. Joo, en mä sinä, että sä saat mittaa, teet ne sitten. Joo, täältä. Kyllä sä osaat sen kääntää sinne. Ei ole vielä. No sä näet itse sitten, kun katsoo. Nyt rupeaa olemaan aika hyvä. Ja sen saa tuohon alaosaan. Sinne mennä se hoitetaan. Niin. Ja se on optimaalinen sitten tuossa pystyy tekemään. Täytyy näin kallista olla. Niin. Mä otan tuon kirjan sieltä alta pois. Sekin voi jo riittää. Polttele sinä täällä puolella, ettei ne tuhkat lattia. Joo. Niin mä nääs niin. Hyvin on. Mitä täytyy taas alkuvaiheen puhua. Niin, laita päälle. Se on päällä. Onko? Laitaa, näkyy sinne. Mutta onko se punainen rinkula siinä? Punainen rinkula. Niin, että siinä on vihreät palkit. Joo, on se. Se on punainen valo. Onko se näin lase? Tää? Ja lase. No se nyt toimii. Täällä. Elikkä nämä on kaikki lähes 83 vuonna kuvattu. Välittömästi kun sain kameran, siihen aikaan hyvänlaatuinen, kun tässä on kaksi ääniraitaa ja voi miksailla. Mä en enää muista, sitä laittaa sillä keskiväline, että tulee molemmista raidoista ääni, mutta en mä, se on tuossa leveämmällä raidalla. Siitä mä olen ylpeä, että varsinaisia käsikirjoituksia ei tehty, vaan mä tein sen aina niin kuin sillai, en osaa selittää, mutta ei yhtään hukkapätkää tullut, kun se on maksoi 100 markkaa 3 minuuttia. Ne oli siis aika paljon siinä kuvatessa täytyy skarpata. Ja nyt on kesä 83, en muista, siitähän on aikaa. Niin, elokuva alkaa. Toivottavasti kohta. Meillä oli vähän vaikeuksia tämän introduction osan kanssa. Filmi katkesi. Tässä on taas tämä vaikeutta. Tuo painaa sormi tuohon. Ei tarvikaan. Tässä on isompi puoli. Joo, no. Ei saatana, ei perkele.
sammuta taas vähäksi aikaa. Painat.